Niin kuin Mika tuossa äsken hyvin sanoi, niin toivotaan, että tänään nähdään sitten molempiin suuntiin tasapainoinen esitys. Ilman voittoa on oltu myöskin siitä BK46 vierasvoitosta alkaen, mikä siis on tällä hetkellä Unitedin ainoa voitto tällä kaudella ja Unitedin seurahistorian ainoa voitto kakkosessa. Eli kotivoitto on vielä ottamatta. Ja sitten samaan aikaan Nicolas Koratsev on niinku tota henkilökohtaisten syiden takia sivussa, niin kyllähän nämä on, ei meillä liikaa näitä kokeneita pelaajia ole. Mahdi Alin kautta United lähtee pallonhallintaa itselleen ottamaan. Riku Oras kierrättää sen Uimoselle. Valtteri Uimonen siis avauksessa Uimosen veljeksistä Werneri penkillä. Valtterin numero tuolla vasempana puolustajana 19. Nyt sitten Mauno Sireen, pikkasen pehmeästi Sireen ottaa tuon tilanteen. Syöttö tulee kuitenkin suoraan Mahdi Alin jalkaan Sireen uudestaan. Sireen nousee. Sireenhän alkukaudella opittiin oikeastaan jo tuntemaan näistä välillä aivan fantastisista nousuistaan. Nyt Sireen jälleen pallon kanssa tuolla vastustajan kulmalipulla asti. Sireen pirteä alku Unitedilta tässä ensimmäisellä minuutilla. Vetopaikka saman tien ja se on siellä! Tero Intala tekee sen maalin, mitä häneltä on tässä odotettu. Intala juoksee tuulettamaan sinikaartin eteen. Nyt se Intalan kuparinen menee rikki. Loistava alku Unitedilta 48 sekunnin pelin jälkeen. Mauno Sirenin hyvästä esityöstä. Täytyy sanoa, että Espa puolustaa älyttömän laiskasti. Mutta Tero Intala, hänelle aukeaa paikka. Hän laittaa pallon verkkoon. Oli jollain tapaa erikoinen osuma, että ensin Espan joukko lähti kiimaseen prässiä, kun se prässistä pelattiin ohitte, niin nähtiin Ö-luokan puolustamista. Aivan uskomatonta seisoskelua. Kaksi ylempää raita hyökkäjät, että ihan täsmälleen identtiset formaatiot, että niissä ei mitään ihmeellistä. Hyvät muuvit Orakselta siinä. Intala saa uuden vetopaikan, Ville Ulmanen torjuu, Kostiainen! Ja Kostiainen laittaa pelin 2-0! Niin rikkoutuu Roope Kostiaisenkin kuparinen sitten. Mika, tässä on jotain taikaa näiltä miehiltä, nimenomaan toivoit näitä onnistumisia. Nyt Roopekin laittaa pallon. Peli on 5 minuuttia pelattu. Molemmat, nyt lainausmerkeissä ongelmahyökkäjämme, ovat tehneet maalin tähän ottelun alkuun. Loistava alku Unitedilta, helpottava 2-0. Ja Interalta nyt jo 1-1. Riku Oraksen loistava kaksinkamppailu voittokeskusta. Saman tien nyt sitten Virkkusella paikka ja Virkkunen kaventaa ottelun. Hirvittävän puolustuskuomailun jälkeen ottelun alku saa yhä mykistävämpiä sävyjä. Tommi Virkkunen tykittää ylänurkkaan saatuaan pallon aivan lahjana Unitedin puolustuksesta. Kuka siinä tämän harasyötön, Mika Antti? Mahdi Ali. Joo, toinen peli peräkkäin. Toista ottelua peräkkäin jo. Nyt jo sitten Bojan pallossa, Lamin Bojan. Myöskin tätä kokeneempaa kalustoa. Saman tien Unitedilla paikka, sitten Intala tehdään toisensa ja Intala myös tekee sen. Näin on kuitattu tuo puolustus pääsekoiluun. United on uudestaan 2 maalia edessä. Espan puolustus edelleenkin aivan tuuliajolla. Intala laittaa jo toisensa. United johtaa 3-1. Varma otteinen viimeistänyt läpi ajoista nyt Tero Intalalta. Kyllä, tuossa ennen ottelun alkoa, kun puhuin siitä muodossa pelaamisesta, että nyt oli esimerkillinen. Kukaan ei lähtenyt höntyilemään muodosta. Matti Saari vastaa Happonen. Saari voittaa tilanteen Orakselle. Oras kääntää hienosti sinne Intalalle. Intalalla jälleen sillä tilaa. Intala menee helposti ja se on pilkun paikka aivan selvästi ja pilkku siitä myös viheletään. Kyllä siinä tulee Pyryville Korhonen aivan selvästi kopauttaa Tero Intalan jaloille. Ja nyt on Unitedilla sitten paikat 4-1, vaikka näitä pilkkuja ei hirveän hyvällä prosentilla ole. Ei olisi pitänyt sanoa. Viimeistelty niin. Älä mana, nyt menee sisään. Siis oli juuri sanomasta, nyt menee sisään. Mielenkiintoisesti Valtteri Uimonen astellut pilkulle. Katsotaan, mitä Uimonen saa tuosta. Aikaan Uimonen laittaa pallon varmasti sisään. 18 minuuttia kellossa. Valtteri Uimonen avaa tämän kauden maalin, niin se United johtaa 4-1. Murskaava, loistava, häkellyttävä hyvä alku Unitedilta. Täällä Tammelan lämpimässä ja kosteassa, kiikeässä perjantai-illassa. Joo, 2 kautta sittenhän Uimonen oli kolmasen maalikuningas, että sitä varten hän varmaan oli ampumassa pelkkuja. Pallo palautuu aina tuonne Felipe Kanietelle saakka. Kaniette hakee sitten sieltä Happosta, mutta tämä jää auttamatta lyhyeksi. Orenius voittaa kaksinkamppailun sen jälkeen. Bojan pelaa lopulta Happosen vapaaksi. Happonen laittaa kierteisen pallon, loistava pallo ja sieltä pääsee ovelasti jatkamaan Appelqvist. Siinä oli kyllä loistava keskitys Juuso Happoselta. Appelqvist jatkaa pallon maalin edestä maaliin ja nyt sitä vähän sitä siimaa sitten kuitenkin annetaan Espalle. Etelä-Espoon pallo tulee 2 maalin päähän, kaventaa ottelun 4-2 Markus Appelqvist maalin tekijänä. Ali.
Nougan kahdella Nougaa vastaan. No niin, sitten on menossa Saari. Matti Saari löytää Intala Hidosen hätrikin paikka. Näin on! Tero Intala laittaa sen kolmannen maalinsa. Tero Intala viimeistelee hattutempussa vielä tässä tuomarin antamalla lisäajalla. United voittaa, United johtaa 5-2. Tero Intalalle kolmas maali. Loistavan vastahyökkäyksen jälkeen Matti Saarihan hänelle tämän tilanteen pelaa. Aika jännittävienkin vaiheiden jälkeen lopulta 5-2. Ihan tiukille täynnä, ei missään vaiheessa mennyt, mutta parhaimmillaan Unitedin peli on ollut tänään hienoa, huonoimmillaan tosi huonoa. Se riittää tänään kirkkaaseen voittoon Espasta. United nousee 7 pisteeseen, voittaa Espan 5-2. Helpottunut, iloinen ja riemukas joukkue käy kiittämässä kannattajia, sinikaartia niin kuin kuuluukin. Pitkästä aikaa näitä riemukkaita näkymiä. Tätä on tosi kiva katsoa. Sen BK-voitosta kerkesi kuulla jo aika monta viikkoa.